Tässä hyvinvointitaloustieteen kolmannessa ja viimeisessä videoluennossa tutkitaan tarkemmin verokiilaa ja ulkoisvaikutuksia. Eli me ollaan noissa aikaisemmilla videoilla tutustuttu kuluttajaylijäämän ja tuottajaylijäämän käsitteeseen ja ollaan myöskin sovellettu sitä monopolin hyvinvointitappion tutkimiseen. Seuraavaksi katsotaan sitten, miten verotuksen hyvinvointivaikutuksia voidaan tutkia ja miten myöskin tämmöisiä esimerkiksi haittaveroa voitaisiin käyttää sitten ulkoisvaikutusten ehkäisemiseen. Ja mennään ensimmäiseksi tämmöiseen suolamarkkila-esimerkkiin, joka on tuolta löytyy Korean talouskirjan kuviosta 8.14. Eli me ajatellaan, että tämä suolamarkkina on tämmöinen melkoisen kilpailullinen tapaus. Tietenkin suolahan on hyvin tämmöinen homogeeninen tuote ja myöskin se on tämmöinen hyvinkin jatkuva tuote, että tämmöiset jatkuvat tarjonta- ja kysyntäkäyrät tuntuvat mielekkäältä ja ajatellaan myös, että täällä on markkinoilla paljon ostajia ja myyjiä. Ja lähtötilanteessa me ollaan tämmöisessä tasapainossa, mitä on merkitty P-tähdellä ja Q-tähdellä. Ja ajatellaan, että lähtötilanteessa meillä tämä suola olisi jostakin syystä ollut vapautettu kaikenlaista arvonlisäverosta. Ja nyt sitten valtio haluaa kerätä lisää verotuloja ja se ottaa käyttöön myöskin suolalle arvonlisäveron. Ja se voisi olla esimerkiksi Suomessahan taitaa elintarvikkeilla olla 10% arvonlisäverokanta. Eli nyt sitten otetaan käyttöön tämmöinen suolalle arvonlisävero. Ja ajatellaan myös niin, että se täytyy olla toi suolan myyjä, joka kerää ne verot ja tilittää sitten verottajalle ihan niin kuin vastaavalla tavoin kuin mitä Suomessakin käytännössä menetellään. No nyt sitten, koska toi tuommoinen vero on tämmöinen, arvonlisävero esimerkiksi on tämmöinen suhteellinen, eli esimerkiksi se 10% elintarvikkeille, niin kun me otetaan sitten tässä seuraavassa kuviossa nyt tämä tarjontakäyrä sen veron jälkeen, koska tosiaan tässä esimerkissä me ajatellaan, että myyjä joutuu keräämään sen veron ja tilittämään verottajalle, niin nyt tämä sitten tämä tarjontakäyrä tämän veron myötä tavallaan siirtyy, eli me veron jälkeen tarjontakäyrä on tuommoinen hieman vaaleampi suora tuolla, ja sitten ilman veroa se oli tuo hieman tummempi tarjontakäyrä. Eli nyt kun vero otetaan käyttöön, niin sitten markkinoiden tasapaino tietenkin huomioidaan sen verollisen tarjonnan mukaan, eli markkinoiden tasapaino sitten siirtyy tuolta pisteestä A pisteeseen B. Ja ainakin silloin tämän ostajien kannalta, eli kuluttajien kannalta silloin hinta nousee tuolta tasolta P-tähti tuonne tasolle P1, ja sitten myöskin kulutettu määrä laskee Q-tähdestä Q1. Mutta sitten pitää huomata myös, että myyjien kannalta, eli näiden suolan myyjien kannalta, hinta, okei, tuo verollinen hinta tietenkin nousee, että se mitä ne ostajat maksaa oli tuo P1, mutta kun myyjät joutuu siitä sitten tilittämään sen välistä sen veron, niin myyjille nettomääräisesti jää käteen vaan tuo hinta P0. Eli tietenkin sitten myyjän näkökulmastahan hinta sitten veron myötä laskee, tai se mitä myyjä saa sieltä käteen. Eli tietenkin sitten tähän viitataan tällä verokiilalla, eli tuo hintaero verollisen ja verottoman hinnan välillä on sitten tuo P1 miinus P0, ja sitä kuvaa tuo tuommoinen harmaa nuoli tuolla. Eli verokiilan myötä sitten tämä myyjän saama hinta on alhaisempi kuin mitä sitten tämä ostaja joutuu siitä maksamaan. No nyt sitten, jos yhdistetään tähän tarkasteluun ne kuluttajan ylijäämän ja tuottajan ylijäämän käsitteet, jotka otettiin tuolla aiemmilla videoilla esiin, niin tässä seuraavassa kalvossa nyt sitten on vasemmalla puolella on esitetty tämä tilanne ilman veroa ja oikealla puolella veron kanssa. Eli tuo CS on consumer surplus, tuommoinen
Oranssilla kuvattu alue kuvaa nyt sitä kuluttajan saamaa hyvinvointivaikutusta, ja tuo tuommoinen sinertävä PS, eli producer surplus, kuvaa sitä tuottajan ylijäämää. Ja sitten tuossa oikealla puolella on sitten havainnollistettu tuota tilannetta, kun se vero otettiin käyttöön. Eli tässä tapauksessa nähdään, miten tavallaan nämä kuluttajan ylijäämä ja tuottajan ylijäämä voidaan soveltaa tämmöisessä myöskin tämmöisen verotuksen hyvinvointitarkasteluun. Eli nähdään, että kun tämä vero otettiin käyttöön, niin silloin tämä kuluttajan hyvinvointivaikutus, consumer surplus, pienenee. Toi tuommoinen oranssi alue on paljon pienempi kuin tuossa lähtötilanteessa. Samoin myöskin tuottajan kannalta tämä vero nyt siellä pienentää tätä tuottajan ylijäämää, eli sille pääomalle saatavaa tuottoa. No sitten nähdään tässä oikean puolessa kuviossa uutena tulee tämä tämmöinen vihreä alue, ja sehän on tietenkin tämä valtion keräämät verotulot. Eli sehän ei tietenkään tavallaan ole siinä mielessä tappio, vaikka se tavallaan näiden tällä suolamarkkinalla saattaa vaikuttaa siltä, että nämä verot nyt häviää, mutta tietenkään ne verotulot ei siellä yhteiskunnan näkökulmasta mihinkään häviä. Ne voidaan esimerkiksi sitten tulonsiirtoina jakaa köyhille esimerkiksi, tai sitten niille voidaan hankkia jotakin muuta hyödyllistä, esimerkiksi käyttää ne maanpuolustukseen tai johonkin muihin julkishyödykkeisiin. Eli sinänsä tuo vihreä alue lasketaan myöskin mukaan tähän yhteiskunnan hyvinvointiin, mutta huomatkaa, sitten tänne jää tämmöinen valkoinen kolmio, jossa on noin kärkipisteenä nuo pisteet A, B ja sitten tuon B:n alapuolella oleva piste, joka on merkitty sitten tässä kuviolla. Siinä on kirjattu ihan suoraan tehokkuustappio. Eli nyt tämän veron myötä verolla on tämmöinen tehokkuustappio, eli koska tämä verotus vähentää tätä kulutusta, niin se, että tavallaan verottaminen vähentää tämmöistä taloudellista aktiviteettia, siitä johtuu se, että muodostuu tämmöinen tehokkuustappio verrattuna siihen, että meillä ei olisi minkäänlaista veroa. No ehkä semmoinen tavallaan se ide, tavallaan toi lähtötilanne, että ei ollut minkäänlaista veroa, niin me voidaan ajatella myös niin päin, että lähtötilanteessa meillä olisi jonkunlainen alhaisempi verokanta, ja sitten tässä uudessa tilanteessa veroa korotettaisiin, eli me voitaisiin vastaavalla tavalla niin kuin ajatella tämmöistä veron korotuksen vaikutusta, koska jollakin tavallahan tietenkin valtionkin täytyy ne menonsa rahoittaa, kerätä jostakin niitä veroja, mutta jos me ajateltaisiin, että otetaan tämmöinen korotettu vero, niin siitä tavallaan silloin aiheutuu tämmöinen aina totta kai verotulot kasvavat, mutta sitten siitä aiheutuu hyvinvointitappio sen alemman kulutuksen muodossa, ja sitten lisäksi tietenkin kuluttajan ylijäämä ja tuottajan ylijäämä laskevat. Eli tällä tavalla useinkin ajatellaan niin kuin näitä verotuksen vaikutuksia. No, vastaavalla tavalla voitaisiin myöskin ajatella, jos me otettaisiin jonkinlaisia tämmöisiä tuonnin ja viennin suhteen, esimerkiksi jonkinlaisia tariffeja, eli me kerättäisiin niin kuin tuonnista jonkunlaisia tullimaksua tuontituotteelle. Silloin tietenkin, jos me puhutaan tämmöistä yhteiskunnan hyvinvointitarkastelussa, niin näiden ulkomaisten tuottajien, tätä tuottajan ylijäämää, me ei välttämättä silloin niinkään ajatella tullimaksu, kun me voitaisiin korvata noi verotulot, mutta tietenkin myöskin sillä on tämä kuluttajan ylijäämän kannalta vaikutusta. Eli vastaavanlaista analyysiä voidaan käyttää myöskin tämmöisen tullimaksujen hyvinvointitarkasteluun. No, tämän seuraavan kuvion tarkoituksena sitten on tarkastella, että miten sitten tämmöinen verotuksen vaikutus sit vaikuttaa kuluttajan tai tuottajan riippuen siitä, että mikä on tämän kysynnän ja tarjonnan joustat, eli kuinka joustavaa tämä kysyntä ja tarjonta on. Ja noista joustojen suhteen kannustan teitä katsomaan tuon Janne Tukiaisen videot,
jotka on myöskin tämän kurssin yhteydessä, että miten tuo joustot määritellään. Mutta tässä kuvioesimerkissä me ajatellaan, että tarjonta tässä esimerkissä on hyvin joustavaa, eli me nähdään, että tuo tarjontakäyrä on hyvin tämmöinen melkein vaakasuora, kun taas kysyntä on hieman joustamattomampaa. Ei tämä kysyntäkään nyt ei hyvin, hyvin jyrkkä, mutta kuitenkin jyrkempi kuin mitä tarjontakäyrä. Eli tässä esimerkiksi nähdään, että jos sit otetaan tämmöinen vero käyttöön tai että korotetaan veroa, niin sillä on suurempi vaikutus nyt sitten tuohon kuluttajaan. Eli tässä tapauksessa kuluttaja joutuu kantamaan paljon suuremman vaikutuksen tuosta veroseuraamuksesta kuin mitä tuottaja. Ja tämä johtuu siitä, että tarjontakäyrähän on tässä tapauksessa hyvin tämmöinen loiva, jolloin tavallaan tarjontapuolella tavallaan tuo sitten tuo hinta, anteeksi, tuo tarjottu määrä joustaa paljon, hinta ei niinkään jousta. Sen sijaan, koska kuluttajapuolella tuo kysyntäkäyrä on hieman jyrkempi, niin siellä tavallaan sit se vero menee tuonne tavallaan kuluttajan hinnankorotuksen piikkiin paljon, paljon enemmän. Ja tarjontakäyrässä tietenkin myöskin tuo tuottajan ylijäämä jonkin verran, aavistuksen verran laskee, mutta ei kovinkaan paljon, koska tarjontakäyrä on hyvinkin joustava. Tämä voisi viitata esimerkiksi sellaiseen tilanteeseen, koska tässä puhutaan tämmöistä voin tuotantomäärästä ja voin hinnasta, että esimerkiksi tämä tuottaja pystyy tätä voita sitten esimerkiksi viemään ulkomaille. Eli he pystyvät sitten tuon määrän suhteen sitten reagoimaan tuohon veroon sillä tavalla, että he sitten vaan vievät sitä voita jonnekin muualle, jolloin heidän kannalta veron muutos tuohon hintaan ei ole kovinkaan suuri, ja silloin tämä kuluttaja joutuu sitten käytännössä niin kuin suuremman osan tästä verosta maksamaan. Eli siinä mielessä myös nämä kysyntä- ja tarjontakäyrän muodot vaikuttavat tähän kuka sitten joutuu loppupelissä maksamaan sen veron. No puhutaan sitten vielä seuraavaksi näistä ulkoisvaikutuksista hieman. Eli tämä oli yksi näitä tämmöisiä markkinoiden epäonnistumisen esimerkkejä. Ja tosiaankin tuotannolla ja kulutuksella voi olla myöskin joko hyödyllisiä tai haitallisia vaikutuksia, joita ei tavallaan oteta huomioon välttämättä siinä kaupankäynnissä. Eli tästä ehkä tämmöinen niin kuin tyypillinen esimerkki on nyt nämä erilaiset saasteet ja päästöt taikka jäte. Eli siitä voi tavallaan aiheutua esimerkiksi ympäristölle haittaa, mutta sitä ei niin kuin välttämättä markkinat kykene huomioimaan. No, mitä erilaisia keinoja sitten näihin ulkoisvaikutusten torjumiseen voisi olla? Ensimmäisenä mainitsen ihan tämmöiset käyttökiellot, rajoitukset, tekniset standardit. Eli hyvin usein tuntuu siltä, että päätöksentekijöillä tai poliitikoilla on aina niin kuin taipumus lähteä rajoittamaan kaikkia asioita erilaisten kieltojen myötä. Sen sijaan ehkä sitten nämä kolme muuta on tämmöisiä enemmänkin taloustieteilijöiden suosimia keinoja, jotka voisi olla monestikin ehkä niin kuin yhteiskunnan kannalta tehokkaampia kuin täyskiellot tai erilaiset määrälliset rajoitukset. No toinen keino, että asetetaan ne omistusoikeudet tai muut oikeudet, määritellään tarkemmin. Tämä liittyy tämmöiseen tärkeään tulokseen kuin Coasin teoreema. Ja noissa edellisessäkin, kun me määriteltiin se ulkoisvaikutus, puhuttiin, että sopimuksella ei ole, sopimusteitse ei ole niin kuin otettu sitä huomioon. Eli esimerkiksi, jos me mietitään vaikka jotakin esimerkiksi hiilidioksidipäästöjä, niin voisihan olla niin, että esimerkiksi sitten vaikka öljyn ostaja sitoutuu sopimuksessa esimerkiksi istuttamaan puita kompensoidakseen sitten ne hiilidioksidipäästöjen vaikutukset. Eli jos sitten ne tavallaan lisätään tämmöiseen sitovaan sopimukseen ne ulkoisvaikutukset, niin se on yksi keino tavallaan sisäistää se haitta.
Eli tavallaan ulkoisvaikutus on aina vaikutus jollekin ulkopuoliselle taholle, mutta jos sitten se tavallaan pystytään niin kuin ne ulkoiset vaikutukset tuomaan mukaan siihen sopimukseen, niin silloin päästään takaisin tämmöiseen, että markkinat ottavatkin silloin ne vaikutukset paremmin huomioon. No sitten tuosta haittavero on yksi asia, jota paljonkin nykyisin puhutaan. Ja tämä menee tuonne jo Pigoon 1920-luvulla esiin ottamaan käsitteeseen. Eli tässä on mennyt lähes 100 vuotta, että sitä on oikeasti niin kuin käytännössä niin kuin lähdetty laajemmassa mittakaavassa hyödyntämään. Mutta Pigo oli jo silloin 1920-luvulla hyvinkin aikansa edellä tämän haittaveron käsitteen kanssa. Ja yksi sitten myöskin taloustieteilijöiden suosima keino olisi tämmöinen esimerkiksi päästökauppa, jota Euroopassa on käyty ja monilla muillakin alueilla näiden hiilidioksidipäästöjen hillitsemiseksi. Eli puhutaan näistä nyt sitten hieman tarkemmin. Otetaan esimerkiksi nyt tämä tämmöinen haittavero, josta usein niin kuin Pigoon mukaan puhutaan Pigo-verosta. Ja mä palaan edelleen tähän suolaesimerkkiin, koska tiedetään myöskin, että runsas suolan saanti on yhteydessä sydän- ja verisuonisairauksiin. Ja jos tosiaankin tavallaan suolan kuluttaminen sit johtaa tämmöisiin terveydenhuollon kustannuksiin, joita ei sit otetakaan täällä suolamarkkinoilla huomioon, vaan ostajat miettii enemmänkin sitä, että miten he niin kuin saavat ruuastaan maistuvampaa, mutta eivät ota huomioon sitten tätä terveysriskejä, niin silloin tietenkin yhteiskuntahan voisi niin kuin asettaa sit suolalle jonkunlaisen suolaveron, joka olisi tavallaan haittavero. Ja tätä esimerkkiä, mitä me äsken käytiin läpi, niin voitaisiin ajatella sillä tavalla, että tuossa lähtötilanteessa meillä on ihan normaali arvonlisävero käytössä, niin kuin muillekin elintarvikkeille, mutta sen lisäksi sitten yhteiskunta voisi ottaa lisäksi tämmöisen suolaveron käyttöön pyrkiäkseen vähentämään sitten tämmöisestä liiallisesta suolan käytöstä tulevia terveyshaittoja. Eli tämmöinen voisi olla niin kuin hyvinkin tämmöinen haittaveroa havainnollistava esimerkki. Eli tietenkin, jos me otetaan tämmöinen suolalle lisävero käyttöön, niin silloinhan yhteiskunta pystyy keräämään sitten sen suolaveron kautta verotuloja, jotka voitaisiin sitten siirtää sinne esimerkiksi julkisen terveydenhuollon puolelle, jotta voidaan sitten kattaa niitä ulkoisvaikutuksia sitä kautta, tai ulkoisvaikutuksen kustannuksia. Ja tässä tapauksessa tietenkin sitten myöskin tämä tämmöinen suolaverohan tietenkin vähentää tätä suolan käyttöä, mikä myöskin on niin kuin taas hyvä asia terveyden kannalta, kansanterveyden kannalta, joten siinä mielessä sitten tuo tehokkuustappio kääntyykin ikään kuin toisinpäin, eli sieltä tuleekin tämmöinen, kun puhutaan tämmöisestä ulkoisvaikutuksia aiheuttavasta haitallisesta aineesta, niin sinänsä tuo tehokkuustappio ei enää olekaan automaattisesti tappiota, vaan se täytyy, voi olla, nettomääräisesti kääntyykin sitten lähes nollaan. Eli jos tämmöinen haittavero saadaan oikein mitoitettua, niin se voi tietenkin olla oikein niin kuin hyödyllinen politiikka-instrumentti, jolla voidaan vähentää tämmöisiä ulkoisvaikutuksen, ensinnäkin näitä haittoja. Nähtiin, että tämmöisen veron myötä se suolan käyttö pienenee, ja lisäksi valtio saa kerättyä verotuloja, jotka se voi kanavoida sitten tämän ongelman lieventämiseen tässä tapauksessa terveydenhuollon rahoittamiseen. Tietenkin sitten on se, että saadaanko tämmöinen haittavero mitoitettua oikein. On tietenkin saattaa olla, että se vero asetetaan liian alhaiseksi, jolloin se ei onnistu tavallaan kokonaan kaikkia haittoja ehkäisemään. Tai sitten se vero asetetaan liian korkeaksi, jolloin mennään sitten taas toiseen ääripäähän. Niin se on tietenkin usein tämmöinen esitetty kritiikki näille haittaveroille, että pystytäänkö se sitten oikeasti mitoittamaan riittävän oikein. Mut periaatteessa tämmöisissä erilaisia tämmöisiä
ulkoisvaikutuksia sisältäville tuotteille määriteltävät haittaverot voi olla hyvinvointia lisääviä. No sitten tämä toinen tapa, jolla tämmöisiä ulkoisvaikutuksia on torjuttu, ja sitten esimerkiksi tuo päästökauppa, niin tässä lyhyesti se päästökaupan periaate, eli voidaan edellyttää, että tavallaan näiden päästöjen tuottaminen niin tehdään luvanvaraiseksi. Eli meillä täytyy olla jonkinlaisia päästöoikeuksia, jotta saadaan esimerkiksi sitten kasvihuonekaasupäästöjä päästää ilmakehään. Ja niitä täytyy tietenkin sitten myöskin valvoa jonkun tahon. No, miten ne päästöoikeudet sitten saadaan, niin yksi vaihtoehto on, että käydään esimerkiksi jonkinlainen huutokauppa niistä päästöoikeuksista, jolloin tietenkin valtio saisi suoraan niitä huutokauppatuloja, mutta tämä tietenkin saattaa olla sitten herättää vastustusta suurissa yrityksissä, jotka sitten tietenkin heidän tuloksensa kärsii siitä, jos he joutuvat ostamaan ne päästöoikeudet. Toinen vaihtoehto, mitä myös on usein suosittu, on, että jaetaan niitä ilmaiseksi aikaisempien päästöhistorian perusteella. Eli tästä puhutaan tämmöistä grandfathering-tavasta jakaa näitä päästöoikeuksia. Mutta se, että kuinka ne päästöoikeudet alun perin jakautuu, niin se ehkä tai myöskään tämän niin kuin tehokkaan allokaation kannalta ei ole niinkään olennainen. Totta kai sillä on vaikutusta sille, että miten niin kuin näiden yritysten päästöoikeuksia ostavien yritysten kannalta on merkitystä sillä, että mikä se alkuperäinen jako on. Mutta yhteiskunnan kannalta tärkeämpää on se, että näitä yritykset voivat sitten ostaa ja myydä näitä päästöoikeuksia, jolloin tulee tavallaan taloudellinen kannustin vähentää niitä oikeuksia. Eli silloin tavallaan semmoiset toimijat, jotka pystyy toimimaan kilpailijoita tehokkaammin, he saattavat myydä oikeuksia tai sitten eivät ainakaan osta niitä niin paljon, jolloin sitten erityisesti tämmöiset tehottomat yritykset joutuvat niitä päästöoikeuksia ostamaan, jolloin heidän tietenkin liikevoittonsa siitä kärsii. Ja silloin tietenkin kaikilla on sekä tehokkailla että tehottomilla yrityksillä on suuri kannustin pyrkiä välttämään päästöjä, koska muussa tapauksessa he saattaa joutua poistumaan kokonaan sieltä markkinoilta. Ja sitä myöten tietenkin tämä tämmöinen markkinakilpailu ohjaa ne päästövähennykset semmoisiin kohteisiin, että se päästöjen vähentäminen on kaikkein edullisinta. Tämä on yleensä se, niin kuin se tärkeä se päästökaupan periaate. Riippumatta siitä, että kuinka ne päästöoikeudet alun perin jaetaan, annetaanko ne ilmaiseksi vai myydäänkö ne huutokaupalla, niin tärkeää on se, että niille päästöoikeuksille on jälkimarkkinat, jossa on paljon ostajia ja myyjiä. Ja tämä tietysti perustuu siihen, että ne päästöoikeudet on periaatteessa käyvät monilla eri toimialoilla ja useissa eri maissa myöskin. Että sitten myöskin tämmöinen alueellinen ja toimialojen välinen jakautuminen tapahtuu mahdollisimman tehokkaasti. No nyt jos tutkitaan, että miten tämä Euroopan unionin tämä tämmöinen päästökaupassa tämä hiilidioksidipäästöjen päästöoikeuksien hinta on kehittynyt, niin tämä järjestelmähän alkoi tuolla jo tuolla 2005 paikkeilla tai 2000-luvun alkupuolella. Mutta hyvin pitkään nämä päästöoikeuksien hinnat oli erittäin alhaisella tasolla, eli muutamia euroja tai 10 euron luokkaa. Mutta nyt ihan viime vuosina tämä päästöoikeuksien hinta on lähtenyt nousemaan, ja tämähän johtuu ihan siitä, että ajan myötä niitä päästöoikeuksia on tarjolla vähemmän ja vähemmän, eli sieltä tulee suurempi niukkuus, koska halutaan näitä päästöjä vähentää, eli aikaisemmin niitä päästöoikeuksia oli tarjolla paljon enemmän, mutta nyt tämän päästökauppamekanismin myötä sitä tarjolla olevia oikeuksia tulee vähemmän ja vähemmän. Eli tämä on tämmöinen ihan politiikan tekemä niukkuus, joka kasvattaa sitten näitä päästökaupassa näitä päästöoikeuksia hintaa. Ja tämä tietenkin myöskin vaikuttaa osaltaan siihen, että miksi energiaa hinnat on kasvaneet. Kaikenlaisten energian
tuottajat, koska siellä tavalla vaihtoehtoiskustannuksena on sitten tuottaa esimerkiksi sähköä käyttämällä maakaasua. Eli tämä on yksi tämmöinen myöskin sähkön hinnan nousun taustalla oleva tekijä on tämä päästöoikeuksien kasvanut hinta. No nyt sitten tietenkin on vielä hyvä ottaa huomioon tämä tämmöinen mahdollinen sääntelyhäiriö. Eli siinä tapauksessa puhutaan tilanteesta, jossa tämmöinen julkisen vallan puuttuminen markkinoihin voi aiheuttaa sen aikaisempaa jopa lopputuloksena tehottomamman lopputuloksen kuin ilman puuttumista. Me tullaan hieman myöhemmin tuolla makropuolella puhumaan syrjäytymisvaikutuksesta. Jos valtio lisää kulutusta, niin silloin se saattaa syrjäyttää sit yksityisen puolen investointeja ja kulutusta. Mutta ehkä tämmöisessä mikrotasolla tämmöiset tahattomat seuraukset on hyvä tyypillinen esimerkki, että jos me tehdään esimerkiksi tämmöistä hintakattosääntelyä. Tämä on hyvinkin monilla vuokramarkkinoilla havaittu, että jos niin kuin vuokria pyritään sääntelemään, asetetaan vuokrille joku kattotaso, joka on markkinahintaa alhaisempi, niin silloin saadaan käytännössä aikaiseksi vain asuntopula. Samoin, minimipalkka voi lisätä työttömyyttä ja sitten jos esimerkiksi elintarvikkeille asetetaan kattohintoja, se aiheuttaa ruokapulaa. Ja mikä tietysti ehkä tässä tilanteessa huolestuttavaa on, että sähkömarkkinoillakin on puhuttu tämmöistä sähkön hintakattojärjestelyistä, joka saattaa sitten aiheuttaa sen, että joudutaan kokemaan sähkökatkoksia. Eli sitten tämmöiset niin kuin enemmän niin kuin markkinaliberalismiin kallistuvat henkilöt usein sitten tuo nämä tavallaan, jos puhutaan tämmöisistä markkinoiden epäonnistumisesta, niin he sitten korostaa enemmän tämmöisiä sääntelyhäiriöitä. Ja tietenkin sitten riippuu siitä, että kuinka pätevä ja osaava tämä hallinto on, että miten hyvin sitten tämä julkinen valta pystyy esimerkiksi sitten puuttumaan markkinoiden toimintaan, niin mitä tavallaan fiksumpi ja pätevämpi julkinen hallinto, niin sitä paremmin he tietenkin pystyy puuttumaan markkinoiden toimintaan ilman, että aiheuttavat suurta haittaa markkinoiden toiminnalle. Sen sijaan, jos mietitään tilannetta, meillä on hyvin korruptoitunut hallinto, niin todennäköisesti silloin on parempi, että se puuttuu mahdollisimman vähän tämmöiseen markkinoiden toimintaan. Eli myöskin sillä on merkitystä, että kuinka pätevä ja osaava se julkinen hallinto on. Hyvä. Seuraavassa vaiheessa mennään sitten makrotaloustieteen puolelle ja nelos-A-videolla puhutaan sitten ensinnäkin tuosta kokonaistuotannon mittaamisesta ja bruttokansantuotteesta. Palataan silloin.